Tervehdys kaikki kuulijat. Täällä on äänessä Burmanin Tuomo. Olen täällä mökillä Tuusniemellä ja teen tätä äänitystä taas totuttuun tapaan iPhoneilla. Huomennahan on vappu, eli tänään on siis vappuaatto, kun teen tätä äänitystä. Ja tämän äänityksen tarkoitus on tietenkin toivottaa jokaiselle hyvää vappua. Ja tämä lorina johtuu siitä, että seison tässä mökillä terassilla ja äsken satoi vähän rakeita, mutta sitten satoi myös vettä ja sehän tietysti valuu tuolta peltikatolta alas ja pitää aikamoisen lorinan. Ajattelin, että voisihan tähän tietysti jotakin parempiakin luonnonääniä saada, mutta eipäs nyt tällä kertaa tähän toivotukseen sellaisia tuntunut tarttuvan. Suomessahan tämä vappu ehkä on pikkusen väärään aikaan, että usein tässä kuun vaihteessa, kun huhtikuu loppuu ja toukokuu sitten alkaa ja on se vapun päivä, niin tuntuu, että on aika viileitä ilmoja. Ehkä vappu kannattaisi siirtää vaikkapa kukan päivään, joka olisi sitten vähän myöhemmin ja todennäköisesti lämpimämpää. Mutta kieltämättä jo täällä mökillä on kaikenlaisia lintuja kuulunut ja onhan täällä jo hyvin keväistä. Pieniä lumikasoja saattaa tai läjän pohjia vielä olla jossakin, mutta pääsääntöisesti on hyvin sulaa. Ja silloin kun aurinko paistaa, niin on tosi lämmintä. Järvi ei tosin vielä ole jäästä lähtenyt, että sekin sitten tapahtuneen varmaan vapun jälkeen. Mutta kyllähän mökkeily aina on sillä tavalla hyvää, että se tuossa vähän niin kuin luonnon lähellä, kun saa olla, niin se tietysti virkistää kovasti. Nyt muuten huomaan, että tuo lorinakin tuosta taustalta tuntuu hiljenevän, eli varmaankin katto alkaa olla suhteellisen tyhjä vedestä ja täällä saattaa sitten kuulua muita ääniä, ainakin joku lintu tuolla huutelee. En tiedä, ottaakohan tämä iPhonein äänitysverme sitä. Mutta joka tapauksessa jokaiselle mukavaa vappua ja iloitkaa kevään tulosta. Ehkä suosittelen, että kannattaa kuitenkin pukeutua suhteellisen lämpimästi. Muutama aste lämmintä ei ole niin kovin mukavaa, jos vaatteita on liian vähän. Mutta Tuomo toivottaa hyvää vappua jokaiselle. Moi moi!